Moi! Olen Alena Matveeva ja tässä on minun matkani hevosten maailmaan. Kaikki alkoi Uralin vuorten takaa Venäjän Tšeliabinskista. Yläasteella luin venäläisestä Kultainen Mustangi-lehdistä artikkelin Ypäin hevosopistosta. Ja tämä artikkeli muutti kaiken. Lukion jälkeen pakkasin tavarani ja lähdin 18-vuotiaana Suomen opiskelemaan. Ypäin hevosopisto oli minulle täydellinen paikka kehittyä ja toivon, että sitä tulee yhtään erityinen myös teille. Opiskelun jälkeen työskentelin hevosten parissa useassa maissa ympäri Eurooppaa. Nykyään asun Etelä-Savossa Juvalla maatilalla, jossa päätoiminnan rinnalla järjestämme myös hevosesityksiä ja koulutuksia. Hevoseni, erityisesti Irlannin koopit Muumi ja Myrtti, tunnetaan temppuesityksistään. Olemme esiintyneet muun muassa Helsinki International Horse Showssa, Tampere hevoset messuilla ja Teitilan Tallinn Horse Showssa. Toivon, että jonain päivänä voin palata Ypäin hevosopistolle esiintymään hevosteni kanssa myös. Neuvoni teille, jotka aloitatte opinnot. Unelmoika, tehkää töitä ja nautika jokaisesta hetkestä. Ypäin hevosopisto voi olla täydellinen paikka aloittaa tämä matka.